Morjes ja tervetuloa tänne vedenpinnan yläpuolelle. Huomenna lasten aamussa alkaa ihan uusi sarja Remakat ritarit. Ja katsotaan tähän alkuun heti siitä pieni pätkä. Hauva, Rysäkon, Hamsteri, Remakat ritarit! Näitä hauskoja veikkoja päästään siis seuraamaan ensimmäisen kerran huomenna täällä lasten aamussa. Viime viikolla alkoi toinen uusi sarja Elisa ja eläinystävät. Elisahan on tyttö, jolla on erikoinen lahja. Hän osaa puhua eläinten kanssa. Ja siitä onkin hyötyä, koska Elisa ja hänen perheensä asuvat viidakossa, ajelevat sillä asuntoautolla. Joutuvat vähän väliä hankaliin tilanteisiin. Nyt nähdään tästä ohjelmasta toinen osa. Kesän alussa otettiin etsiväkerho Hurrikaanin Kelmikortistosta 12 konnaa. Heidät lähetettiin Paratiisisaarelle kilpailemaan Ei ihan tosi TV-ohjelmassa. Tänään kelmit ovat edenneet 8. haasteeseen. 12 katalaa kelmiä, 2 kieroa joukkuetta, 1 huvijahti. Tervetuloa Konnasaarelle. 12 kelmiä on kutsuttu viettämään kesälomaansa Paratiisisaarelle. Siellä heitä odottaa yllätys. Tämä kesäloma on erilainen. Kelmit on jaettu 2 kuuden konnan joukkueeseen. Joka viikko joukkueet ottavat toisistaan mittaa erilaisissa tehtävissä. Se joukkue, joka pärjää tehtävissä paremmin, pääsee kesän lopuksi seilaamaan kotiin huvijahdilla. Toisen joukkueen täytyy soutaa saarelta pois vanhalla puuvenellä. Tämän päivän haaste on nimeltään Apinakonnat. Ottelu käydään saaren viidakossa. Kilpailijoiden tehtävänä on kulkea 100 metrin matka koskematta lainkaan maahan. He saavat käyttää puistaroikkuvia liaaneja heilauttaakseen itsensä yhden puun oksilta seuraavalle. Punaista joukkuetta edustaa tänään Banaani Pirkitta. Sininen joukkue on valinnut edustajakseen Roskis Roopen. Kumpi kilpailijoista on apinamaisempi konna? Kilpailu alkaa nyt. Banaani Pirkitta ottaa reippaan alun ja heilauttaa itsensä ensimmäisellä liaanilla vahvalle oksalle. Roskis Roope on aivan hänen perässään, mutta Roopella näyttää olevan vaikeuksia. Hän on juuri ennen kisaa käynyt penkomassa roskiksia ja saanut käsiinsä jotakin tahmeaa. Roope ei saa käsiään irti liaanista, vaan jää heilumaan sen varassa 2 ensimmäisen puun väliin. Banaani Pirkitta heilauttelee itseään kevyesti puusta toiseen ja punainen joukkue hurraa. Mutta aivan viime metreillä Pirkitta yllättäen katoaa. Häntä ei näy missään. Ja silloin jostain alkaa lennellä tyhjiä banaanin kuoria. Pirkitta on löytänyt banaanipensaan ja jäänyt sinne keltaisten ystäviensä keskelle. Nyt on sinun vuorosi päättää, kumpi joukkue tänään suoritti tehtävän paremmin. Sininen vai punainen joukkue? Äänestä mielestäsi parempaa joukkuetta osoitteessa www.yle.fi/lapset/hurrikaani. Ensi viikolla uusi tehtävä. Tämä oli Konnasaari. Taas nähdä, meneekö Liisa ja Kallen kokkaukset tänään ihan pannariksi. He nimittäin valmistavat hedelmäpannukakkua. Kesän juontokaveri Paavokin taas pölähti paikalle. Sanois Paavo nyt kaikille tuonne kameraan morjes. Noin. Paavo on saanut ihan oman lelunkin tämmösen, mikä vinkuu tällä hauskasti. Paavo, haippas tuolta. Joo, hyvin on koulutettu. No niin, Paavo, tuos tänne takas lelu nyt. No niin, ihan tänne näin. No, missä se on siellä? Katos nyt, mitä sä tälle teit. Tää tässä on vähän huono, ettei näitä oikein montaa kertaa pysty käyttämään. No, katsotaan seuraavaksi kananmuna. Hae sieltä. On aamusadun aika. Tänään sen päähenkilönä on paimenpoika Tumur. Huomenna alkaa uusi sarja Remakat ritarit ja sen lisäksi tehdään myöskin mielenkiintoinen kesätesti. Oikein hauskaa lauantaita. Morjes. No niin, Paavo, mihin sä veit sen sun lelu? Ei tää vene oo sitten mikään vinkulelu, että tätä vaan rupee pureskelemaan.